Ensimmäinen puheluyhteys. Dints, dididin dints. Anteni mestoil. Halo. Moi. No moi. Tää on meidän ensimmäinen satelliittipuhelinyhteys täältä veneestä. On matkaa tonne Maderolle suunnilleen 400 mailia ja mennään sellaista 6,5 solmua kohta, koska nähtävästi virta auttaa kans jonkun verran tätä menoa. Ja sijainen lähtee. Aitsu tossa. Noniin, ei vielä. Päästä vielä ylös. Kasko et sä oikein siihen? Älä saatana likaa niitä housuja. Lähdimme Porto Santosta, oli matkamaileja tai merimaileja 2640. On kulunut 4 viikkoa ja 1 päivä ja olemme saapuneet Amazonas 1 pojulle, josta meidän suuri seikkailumme alkaa. Tuntuu oudolta, että 4 viikkoa olemme odottaneet pojua, joka vaatimattomuudessaan on vertaansa vailla. Se on kuin hienois Eiffel-torni. Rautahäkkyrä punainen, joka kelluu yksinään 40 mailin päässä Amazonin suusta pienten saarien ulkopuolella ruskeassa vedessä. Tästä eteenpäin tulette näkemään seikkailun, jonka kesto tulee olemaan 6 kuukautta jokea ylöspäin.